Luovuutta korostetaan OPSissa jokaisessa oppiaineessa. Kuvaamataidossa tätä voi hyvin käyttää. Eskari, ykkös-kakkosluokkalaiset pitävät tätä tosi hauskana ja opettavaisena. Tätä voi toki käyttää ainoastaan iPadissa, mutta vahvuudet tulevat esille silloin, kun tämän harjoituksen jälkeen kokeillaan samaa paperilla. Sovellus siis antaa mahdollisuuden lyijykynällä tehdä vedos ja sen jälkeen piirretään ääriviivat voimakkaalla kynällä. Hauska on tässä sekin, että kunhan on oppinut perusmuodot, näistä voi tehdä erilaisia muunnoksia. Esimerkiksi norsu tosi pitkällä kärsällä. Siitä voi kirjoittaa ihan hauskan sadunkin. Ja huomasin itsekin, että kyllä tässä saa aikuinenkin harjoitella. Ja tässä oppii samalla itse työtapaa. Tämän jälkeen voi iPadilla kuvata ja toisenlaisella sovelluksella tehdä aivan saman asian, eli piirtää valokuvan päälle.